päivää. Se olisi nyt talon purkutyöt alkanut. Vähän yhtäänlaisesti tuossa pari viikkoa pitänyt kippeitä, että vähän silleen niinku kevyttä aloitusta, mutta eiköhän se siitä lähde liikkeelle. Sisäpuoltahan sitä tässä purkanut, että itse ulkopuolella nyt vielä ainakaan tänä vuonna, en tiedä vielä seuraavana sitten ulkopuolia, että jääpi sitten myöhemmiksi ajoiksi, että se nyt on suurin piirtein kunnossa, että sen verran tietysti ulkopuolia no piiputhan pitää purkko pois. Tuosta piippu ei tule ollenkaan takaisin, kun on tuo kattila otettu jo pois aikoja sitten ja siihen on pantu tuo maalämpö, niin piippua ei tarvii. Samassa on ollut tuo sauna, niin sähkösaunahan se tulee nyt, kun tarkoitus tehdä sitten pihasauna, missä on puukiuvas, niin turhaanpa sitä sisälle laittaa puukiuvasta. Toinen piippu tuohon se pitää purkkaa, mutta siihen pitää tehdä tilalle uusi. Sitten ihan yksireikäinen, se on nyt 3 reiällä. Se on turha iso ja sammaltahan tuo kasvaa sisällä, niin se on varmaan aika uusi jo. Sitten tietysti pellit laitella paikalle tuo katto ja ottaa vähän uutta peltiä. Ja tuo tietysti jo ottaa pois tuo, kun on se maalämpö, niin tuo vesi-ilmalämpöpumppu, niin se purkaa. Ja tossa muuten on tuo vanha kattila, niin oli muuten aika painava nyhte se tuolta kellarista, mutta kyllä se sitten auton perään laittanut tuosta luukusta se pullahti pihalle sitten lopulta. Käydäänpä katsomassa, että mitä siellä on tapahtunut. Hirveästi ei, mutta jotain kuitenkin. Katsoppa, tuossa on muuten punahia kaljapulloja löydy tuolta, niin 7 veljestä olut. Google sanoo, että 70-73 vuonna tehty tätä. Että se mitenkö ollut makuun vai mikä sitten. Että ei ole ollut jatkumoa silloin, kun on se 3 vuotta. Tässä talossa ei ole ollut kaljaukkoja vielä. Korillinen löytyy tästä tontilta noita tyhjiä pulloja. Ei ole ollut perso sille. Mutta tämmöstä pikkusen on väliseineen purettu. Tuohon sitä olisi tarkoitus tehdä varmaankin. No, nämä voi muuttua ajatukset, mutta ainakin tällä hetkellä nyt, että kodinhoitohuonetta, tuosta vähän seinälinjaa muutetaan, pienennetään pesuhuonetta ja saunaa, niin saadaan isompi kodinhoitohuone. Sauna ei tarvitse kovin kummonen olla, että jos tässä joskus käypi tuohonkin tuohon piippupurukkaat, niin tuohon väliseen sitten, niin siinä 3 henkeä nyt sopii kylpemään, se riittäköön. Ja tästä kellariin niin ulkko kautta käynti. Tähän tehdään lattia, vaatehuone. Tullaan siihen, kun se ei hirveästi niitä tiloja, olisiko 104, niin pitää miettiä aika tarkkaan, että sopii itsensä ja muut ja romut sopimaan tänne. Vähän tuolla kellarissa onkohan sähkäri kävi ottamassa nuo virrat pois ja puhuttu paremmalla aikaa sitten käypi laittamassa sitten vähän semmoista työmaa-aikaista sähköstystä, niin täällä on, ei ole nyt valoja. Mutta katsotaan. Maalämpöpumppu on siinä. Mistä en oikein ymmärrä hirveästi mitään, kun aina ollut semmonen sähkölämmittäjä kautta puulämmittäjä ja varroja. Tuossa on tuo vesi-ilmalämpöpumppu. Joku pömpeli, se joutaa pois siitä. Tänne sopi vähän jonkinlaista varastotilloa sitten. Ja
tuosta sisäänkäynti tänne sitten ulkokautta. Tähän olisi tarkoitus tähän pääsisäänkäyntiin, mutta nyt tähän. Tää on ennen niinku ollut. Tää on niinku nytkin takaovi. Tämä on tämä valoisampi puoli tässä tontilla, niin tähän pääsissään kääntiin ja vähän tuohon terassia, jotta niin se aurinko läsettää koko päivän tuollisesti tekee vaan pienen etteisin tuohon, niin sopisesti kaikki rönttävehkeet. Ja tästä vähän niinku takaoven kautta aina tuonne rönttähommi tallille, mitä nyt sitten tekeekin. Purkuhommat on vähän hassusti, ei ole mennyt ihan niinku järjestelmällisesti, kun on noita putkia vielä. Ei ole putkiukko käynyt, niin ei uskalla purkkaa nyt ihan aina koko seinää ennen kuin veet katkaistu pois niistä. Tuossa on vähän viemärin tuuletus, niin pikkusen hikkoilu vuosien aikana löytyi seinän sisästä, mutta eipä se mitään haittaa. Purettavana on joka tapauksesta, oliko hikkoilu tai ei. Vessahan näillä näkymin siirtyisi tuonne. Sais tähän sitten tilloon, niin se 2 makkaria, niin sitten aika hyvät kuopistot, niin kumpaankin pitkät kuopirivit tuo. Mutta tässä on vaan tämmöiset pikkuset vuotehuoneet, niin ne voi käydä vähän ahtaaksi. Vähän semmoista pientä sijaitteita seinän kanssa. Ja näissäkin ehkä pikkusen tässä keittiössä pitää ainakin vähän jättää seiniä pois, että enää sokkeloinen, niin vähän valoisampia. Tuohon se uusi piippu, tai se ehkä saattaa tulla tuohon se uusi piippu. Ja siihen hella leiviuuni systeemihomma. Tämä on tyyppinen, mutta vähän tuoreempi tappaus. Siihen. Ulkoseineikin tuosta ihan mielenkiinnosta otin pikkusen auki. Vaikka ei ole muuten edes vielä purettu väliseiniäkään, niin ihan nyt ok. Ei tissi jotta vanhassa talossa jotta levyssä tummentumia, mutta ihan niinku terveen olosta tiellä. Katsotaan. Ihan on hyvät kirkkaat puut siellä kovat. Ei oo sillä ainakaan tällä kohdin, sittenhän se näkee kuin muualla, mutta jotenkin semmonen haju, että ei sillä varmaankaan ehkä muuallakaan. Korkea sokkeli tässä ja näin ei oo varmaankaan myyneet enää eikä. Mutta jos on, niin sitten niitä korjataan. Satasen runko on tuossa, niin se tarkoittaa mistä 100 milliä villaa, niin se on leko vähäsen. Tää miettii, että mitenkä tuo ekana tulisi mieleen, että jos tuohon löysi tähän runkoväliin niin Finnfarmin pirrilevyn 100 millisen. Sitten vaakakoulas 50 ja siihen sitten 50 pirri, niin sillä se voisi tulla hyvää. Mutta näitäkin pitää vähän miettiä monelta kantilta. Rakentaminenkaan ei ole aina ihan niin helppoa, mitenkä ne monesti puhuvat. Lattiat nyt sitten lähtee pois. Se on ollut puulattia alun pitää. Sitten tuosta on purettukin jo parketti. Sitten parketti löytyi sinne ja sitten keittiön tieten niin muovimatto. Se tulee muovimattoja nyt ennen sitten, kun ruvetaan pintoja tekemään. Nämä pitää kaivella nämä lattiat ihan kokonaan auki. Tarkoitus on sitten patterit vekee seiniltä ja lattia lämmityksi. Vähän niin kuin nykyaikaista sitä talotekniikkaa tässä ja samoin sitten ilmanvaihtokoneen, niin ihan tulopoistokoneet. Tässä on painavoimainen ollut
Ja leikätteen otti tämmöset pämpelippantu tuonne tuommoisia. Mutta nepä nyt jouttaa pois siitä. Otto ei ole käyttöä niille. Tuossa varmaan pitää ihan ikkunata vaihtoa. Tulla nimittäin muuten taso aika matala, kun tuossa on 700 milliä. Tässä kumminkin se taso yläpintahan on normaalisti 900, niin pikkusen pienempi ikkuna siihen, niin siihen saa ihan hyvät kalusteet sitten laitettua. Mitäs muuta tässä on nyt tehty? Eipä tässä oikein juurikaan, että putkiukkoa otellaan, niin sitten päässä kunnolla rykäsemään tämän purun loppuun. Ja miettimään sitten tulevia rakenteita. Tässähän sitä sitten risukot tuosta pois, niin vielä joku päivä niin istuskellaan ja katsellaan peltomaisemia. Tämmöisen sitä on jo monta vuotta toivona pääsevän nyt sitä päässä. Ei siinä metässäkään mitään ole, mutta kyllä on vähän tympeä katsella meitä. Niin kyllä se tuo peltomaisema on vähän eri homma. Näkee kaavokset. Semmosilla tällä kertaa. Katsotaan tuossa sitten, kun purku on saanut loppuun ja ruvetaan rakentamaan. Kuvataan lisää sitten muistoja täältä. Tai muuten vaan, jos tullaan jotain vähän erikoisempaa rakennussysteemiä. Enpä nyt usko, että nyt mitään se erikoisempaa aika peruskamaa, mutta ehkä näitä ratkaisuja, eristyksiä ja lattiarakenne, se on vielä ihan aati. Että oikeastaan se levi, kun on purkanut nuo, että mitenkä lähtee. Monta ajatusta on, mutta ne ratkii sitten, kun on lattiat purettu. Olisi kumminkin tarkoitus tehdä semmonen loppusijoituspaikkahan tämä on, että ei tarvitsisi ruveta sitten ihan heti remontoimaan, että tulipa tehtyä väärin. Ulkopuolelta on sille ihan helppo. Nyt tietysti vähän maalihommaa ja tämmöistä ja sokkelia vähän rapsutella ja peistä maalailla. Niin kun onkin nuo ikkunat uudet ja katto uusi, niin ei ole sille hätiä tämän kanssa. Kaivinkonehan se pitää jossain vaiheessa ottaa vähän muotoilla noita maata. Mä oon vähän ajan saatossa painanut miten sattuu, että ei ne oikein tälle on hyvä olla. Mutta se on tuossa ehkä kesällä tai ensi kesänä, katsotaan nyt mitenkä. Se on sen verran monenlaista touhua, että ei nyt ihan tarkkaan tiedä aikatauluja. Ennen kaivinkoneen tullaan pitää nämä kaikki puusto tästä kuitenkin ottaa pois. Tänään kävikin mehtäukkelin kahtelemassa näitä. Katsotaan nyt tullaanko meille kauppoja niistä. Aika pitkälti kaikkihan tätä lähtee pois. Lehtikuusi on tuo. Pitää vaan toivoa, että ei jos lahotaan mitään. Niin siitä kun tuppaa sahattua tekee, niin tullaan komoiset lautteet. Muuta mitä nyt keksiikään. Paljonkohan tuossa asuu? Varmaan 700 milliä on tuo ainakin tuosta valkasi, että ihan topakan kokoisesti on, että se tarvii yhdestä laavasta tullaan ylälaava.
Ei tarvitse hirveästi siliputa puuta, kun ruppee saanan tekkoon. Semmosta. Mutta minäpä ruppeen jatkamaan tätä purkuhommaa tässä. Ei kun moro.